Tänään oli reikäpelin eka kierros. Oli hyvät fiilikset heti kun lähdettiin pelaamaan, että ei ole mitään muuta kuin että voitto kotiin vaan. Ja heti ykkösväylällä kun avasin, niin en mä päässyt punaista yli. Pogi korttiin ja Kimmo Lehto, kenen kanssa pelasin, niin teki kans pogin siihen. Niin pelisuoritus tai miten siellä toimittiin kentällä, niin ei ollut mitään kaunista katsottavaa. Välillä oli vähän niin kuin Eurosport-materiaalia ja sitten välillä sit jotain ihan muuta. Kun tultiin ysille, niin oli ihan hyvä fiilis, tai hyvä miten se ottaa. Oltiin tasoissa, oli vähän niin kuin olisi pitänyt ottaa aika monta väylää siitä itselleen, mutta sitten tuli se 3 putin greeni syndrooma, mikä sitten jatkoi aika monen väylän, niin mikä rankasi aika pahasti. Ylipäätänsä lyönti oli hyvää, että pysyttiin väylällä ja välillä vähän väylän ulkopuolella, mutta greenin osumia oli varmaan noin, mahtuu kyllä yhteen käteen. 15 eteenpäin, niin tunsin, että peli on mun olla lyömään paremmin ja loppujen lopussa sitten niin 3-1 voitto ja tästä jatketaan sitten kohti seuraavia reikäpelejä ja vastassa on luultavasti Leppäsen Roni, vanhoja työkavereita. Veikkaan, että hän vie voittaa Miettisen Arin. Ja lauantai lähdetään sitten Henkka ja Hute ja mä niin lähdetään kisaamaan Volvon kisaan Maskuun ja siellä on iso ryhmä rämä koossa. Löytyy esimerkiksi Maskun edustajat Ilves ja Susi. Katsotaan miten käy, että siellä on hauska lähteä vääntää, kun niin paljon tuttuja.